Terve Heikki. Terve Pekka. Ja tervetuloa matkalle rumpujen maailmaan. Kiitos. Lähdetään vähän kartoittamaan sun matkaa, miten se on lähtenyt liikkeelle. Mä oon syntynyt Helsingissä Pihlajamäessä ja sitten aika nopeasti muutettiin tuonne Nurmijärven kuntaan Klaukkalaan. Ja siellä on niinku viettänyt lapsuusvuoteni tuonne 2-vuotiaasta tuonne 16-vuotiaaseen asti. Okei. Joo. Ja minkälainen sulla oli perhetausta, jos sillä lailla kysytään, että oliko esimerkiksi musiikki kovasti perheessä läsnä? No ei mitenkään erityisemmin, että suvussa on niinku musiikkiharrastusta, mutta sitten taas mun kumpikaan vanhempi ei ole niinku varsinaisesti. Äiti on soittanut viulua, mutta ei niinku semmoista mitenkään älyttömän aktiivista. Joo, kyllä. Ja missä vaiheessa sulla niinku itsellä sitten rupesi musiikkiasiat niinku heräämään? Muistatko suurin piirtein minkä ikäisenä? No mä luulen, että mä oon dikkaillut aina musasta sillä lailla pienestä pitää, että kaikki tuommoinen kolistelu ja laulaminen ja biisien tekeminenkin ja kaikki tuommoinen on niin kuin tosi pienestä lähtien kyllä kiinnostanut. Että C-kassulla on äänitetty kaikkia biisejä jo tosi pienenä. Ja sitten mutsi on varmaan, se on tsempannut mua sitten niin kuin eri instrumenttien kanssa. Ja olinkohan mä 5-vuotias, kun mä aloitin sitten viulun soiton musaopistossa Nurmijärvellä. Okei. Se oli sun ensimmäinen instrumentti, se viulu. Joo, se oli eka instrumentti. Kuinka pitkälle sä sitä kerkäsit sitten opiskella vai soitatko edelleenkin? En soita enää, mutta kyllä mä sitä ihan sillä suht pitkälle opiskelin tuonne 16-vuotiaaseen asti, mutta sitten se niin kuin jäi. Minkälainen musiikki sua niin rupesi sitten nuorempana kiehtomaan? Minkälaiset oli ensimmäiset niin kuin musiikilliset heräämiset, mitkä sua kiinnosti? Vitsi. No siis satunnaiset biisit, mitä tuli radiosta ja sitten sisarusten kaseteilta ja muuta. Mutta oliko jotakin niin kuin, semmoista, niin kuin, että tämä tapahtui joku tämmöinen... Niin kuin. No itse asiassa joo, varmaan niin kuin, se tuli ehkä sit sitä myöten, kun katsoi ensimmäisen kerran niin kuin VHS:ltä Guns N' Rosesin Tokyo Domen keikkaa, niin oli semmoinen, että all right, mä tiedän, että mä haluan olla Slash, että mä haluan samanlaisen Fledan, mistä noita saa. Mutta joo, se oli ehkä semmoinen niin kuin, tavallaan semmoinen pikkusormi tuolle niin kuin, rockille ja se oli aika vaikuttavaa kyllä. Okei, ja siitä se sitten on lähtenyt liikkeelle, musiikin dikkaaminen. Joo, ja sitten Queen oli toinen kanssa, että sitten nopeasti tuli sitten niinku Queenin greatest hitsit. Muistatko suurin piirtein, mitä vuotta ollaan eletty silloin, kun sä oot näitä? Se on ollut Ysärin alkuun, sillä että kun on alkanut semmoinen niinku levyjen ja kasettien niinku dikkailu. Varmaan heti kolmannen luokalla, kun mä oon syntynyt 81, ja sitten niinku kolmannen luokalla mä oon mennyt sitten niinku musaluokalle peruskoulussa, niin varmaan sitten siitä aika nopsaa ollut semmoinen, että alkanut kuuntelemaan niinku bändejä jotenkin sillä lailla systemaattisemmin. Missä vaiheessa sulla rupesit rummut tulemaan elämään mukaan? Mitähän mä sanoisin? Se on varmaan ollut kans just niihin aikoihin, kun mä oon mennyt sinne musaluokalle kolmannelle. Meillä oli itse asiassa mun mutsin kanssa oli semmoinen diili, että jos mä soitan viulua 10-vuotiaaseen asti, niin sit mä saan rumpusetin. Okay. Ja sit mä sain rumpusetin, mutta mä sain sen ehkä jo vähän aikaisemmin, että ensimmäinen rumpusetti. Mä oon varmaan ollut kolmannen luokalla, kun mä oon saanut ekat rummut. Okay. Ja sit mä oon niinku siitä lähtien kyllä niinku ollut kovin innoissani tästä. Löytyi niinku saman tien oikein instrumentti sitten. No joo, kyllä. No muistatko yhtään, minkä merkkinen oli ekasetti? Ekasetti oli itse asiassa semmoinen ihan niinku tosi lelusetti.
Mutta se oli kuitenkin, että siinä oli niinku peltejä ja tota, niinku periaatteessa kaikki rummut ja bassorumpu ja poliin ja tommoinen, mutta se oli tosi semmoinen niinku halpis, ihan lelu. Että siellä mä soitin ehkä vuoden verran ja sitten tota, sit sen jälkeen mä sain New Soundit sitten tota. Se oli jo askel parempaa. Se oli askel, mutta ne oli oikein kokoiset rummut. Niin just, aivan. Et tota, aivan. Niillä mä sitten vetelin rivitalon päätyasunnossa. Just, aivan. No, missä vaiheessa rupesit sitten niin kuin opiskelemaan sitä? Menikö se heti musaopistoon vai oliko sulla jotain yksityisopetusta? Että? Ei ollut. Ala-aste meni ihan soitellessa ja tota, sitten 7-luokalla. Olisiko ollut 6. luokan lopussa mä taisin mennä sitten tota, kansalaisopisto Jukolaan, missä oli Petteri Hasa opettajana. Ja et siinä niinku ala- ja yläasteen taitteessa just niinku rupesin käymään rumputunneja. Jotain 13. 12-13. Joo, sitä. Se on aika hyvä ikä. Joo, joo. Silloin tarttuu asiat kaaliin aika nopeasti. Niin, niinpä, joo, joo. Varsinkin jos on hyvä maikka. No sekin vaikuttaa, joo, se on totta, joo. Tota, niin, sulla oli jo jonkun verran taustaa sitten, kun sä olit sitä viulua soittanut, niin varmaan nuoteista, että sulla oli niinku tavallaan silläkin tavalla helppo sitten katsoa rumpunuotteja, ne on varmaan aika helppo oppia sen. No joo, kaikkeen. Kyllä mä luulen, että siitä oli hyötyä, että en mä ikinä ollut mitenkään kauhean niin kuin innokas opiskelemaan musiikin teoriaa, tai se tuntui silloin niin kuin tosi vaikealta ja ei kiinnostanut niin hirveästi, yllätys, mutta tota, mut joo, kyllä siitä niin kuin, toki oli siitä nuotin luvusta hyötyä, että pääsi vähän paremmin niin kuin käsiksi siihen. No suurin piirtein, jos mennään siitä sitten loogisesti eteenpäin, niin tota, sulla varmaan rupesi tulemaan sitten jossain vaiheessa myöskin bändejä. Mm. Mitkä sulla oli ensimmäiset omat bändit? No ihan ensimmäisen kerran me soitettiin tota 3. luokalla, oli jo ihan tota, soitettiin välitunneilla sillä, että oli, soitettiin Enter Sandmanin riffiä siellä joka välitunti ja tota, sähkökitaristi ja minä. Mm. Ja tota, sitten 3B-luokan tota, kaverit tuli väijymään sinne, naapuriluokan kaverit tuli väijymään ja huuteli, että nyt tulee playbackinä, mutta eipä tullut. Tota, mutta joo, sitten yläasteella oikeastaan, sit, tota, olisiko ollut 7. luokalla, kun eka semmoinen varsinainen bändi. Joo, oli jo sellainen bändi, millä sitten tehtiin jo keikkoja. Tehtiin keikkoja, joo. Okay. Joo. Muutamia keikkoja vuodessa. Just, joo. Semmoinen harrasteporukka. Joo, siinä oli, mun broidi oli, mua pari vuotta vanhempi veli soitti siinä ja sitten oli tota, 2 muuta jäbää, jotka oli kans tota, pari vuotta mua vanhempia. Ne ei löytänyt tarpeeksi hyvää rumpalia omasta ikäluokastaan, niin ne tarvitsi minut siihen sitten. Ja, tota, ja sitten tota, joo, sit me jatkettiin vielä siitä, niin kuin, siitä pari vuotta sitten. Tota, nämä oli sitten, muut oli musiikkilukioissa oikein. Okei. Okay. Mä olin no, sitten yläasteella. Oli jatkoako sulla yläasteesta sitten vielä lukion puolelle oma opinto vai miten sun polku meni? Joo, sitten mä menin musalukioon, Vaskivuoren lukioon ja sitten siellä oikeastaan, siellä tapahtui niinku merkittävästi semmoinen, että sitten siellä mä niinku tutustuin itselleni tärkeisiin tyyppeihin, joiden kanssa mä oon edelleen tosi paljon tekemisissä, että niinku toi porukka, sama porukka, jonka kanssa me ollaan sitten myöhemmin niinku soitettu PMMP:ssä ja My First Bandissa ja monessa muissa jutuissa, niin tota on niinku edelleen, että ne on sieltä niinku lukioajoilta, että siitä niinku Se lukioaika on hyvä, kun se on siinä niin kuin jotenkin ollaan niin herkillä ja se vaikuttaa niin paljon, että minkälaisia ihmisiä tutustuu. Että mä koen, että se oli itselle semmoinen niin kuin siunaus, että tapasin ihmisiä, jotka oli tota, fiksuja ja tota, kunnollisia ja, tota, ja vielä niin valtavan kiinnostuneita musiikista. Että, tota, sit, niin kuin. Se johdatteli sua sitten. Joo, ja sitten vielä niinku ihan samojen tyyppien kanssa teen edelleen koko ajan duunia. Elinikäisiä ystävyyksiä. Mm, kyllä. Niin, sä jossain vaiheessa varmaan rupesit kuitenkin syventämään sitä rumpujen opiskelua. Eli tota, niin kun sä olit siellä musaopistolla ollut, niin mitä sen jälkeen sitten tapahtui, kun sä sieltä
Valmistuitko, soititko jonkun 3/3 asti sieltä vai muistatko? En itse asiassa soittanut ikinä yhtään tutkintoa siellä. Mä en muista, että onko mä soittanut mitään muuta tutkintoa elämässä niin kuin 2/3 rummuilla sitten myöhemminkään. Sitten mä menin mä en niin kuin muista, että onko mä suorittanut. En välttämättä. Okay. Mutta joo, sitten mä hain Ogeliin eri linjoille Popjats konservatoriolle, että mä olin siellä eka pediopetuksessa lukioaikana ja sitten siellä niin kuin sit siellä opiskelin. Kerropa tarkemmin, voi olla, että osa katsojista ei ehkä tuommoista termiä tiedä kuin pediopiskelija. Eli pediopetus, eli tavallaan tämmöinen niin kuin missä ammatti niin kuin soitin opettajaksi kouluttautuvat opettaa sitten just. Joo. Ja sitten että siellä tuli oltua vuoden verran ja sitten siitä opistopuolelle ja sitten siitä tuonne muutaman hakuyrityksen jälkeen sitten sinne silloiselle tanssimuusikkopuolelle, joka oli sitten niinku ammattipuoli. Oliko se silloin niinku Oulunkylän? Ei ollut Oulunkylä, vaan se oli muuttunut jo. Se oli tuolla Arabia. Joo, okay. se ei ollut metropolia, se oli niinku, ne oli tavallaan metropolia oli erikseen, mutta joo, joka tapauksessa se oli niinku samassa rakennuksessa. Just. Tämä on niinku kaikki niinku Ogelin niinku jälkeen tapahtunutta tavallaan, kun Ogelin lakkas olemasta. Siitä tuli jotakin muuta. Joo, mutta Ogeli on niinku jäänyt elämään niinku sanana. Niin, kyllä se on juuri näin. Tietysti kiinnostaa tietää, että minkälaista opetusta se siellä sitten sait siellä Arabialla ja ketä sua opetti? Opistopuolella mua opetti, se pediopettaja oli itse asiassa edesmennyt Samir Gepper ja siinä oli Bruno Korpela oli sit ohjaavana opettajana siinä. Ja sitten taas kun mä menin ammattipuolelle, niin sitten mulla oli Sami Lehto oli maikkana ja sitten oli Leevi ja oli Roikojokelan Timo ja oli toi Suhosen Seppo ja kaikista pisimpää oli Miri. Et Mirin kanssa mulla oli Miri Miettisen kanssa oli niinku pisin historia sit noissa, mutta mä sitten niinku muistinko ihan oikein, että olisiko tuossa ollut ne kaikki ketä mä siellä kävin. Et Mirin kanssa mä olisin ehkä 5 vuotta varmaan Mirin opissa. Just. Eli sä vietit aika pitkän pätkän siellä sitten sillä tiellä. No. Joo. Kun mä mietin, niin mä hirveän pitkään siellä ammattipuolella ehtinyt olemaan, että mä sitten sainkohan mä kalasteltua niitä soittotunteja siellä ammattipuolella 3 vuotta. Mutta niitähän annettiin vähän myös sitten päällekkäin, että oli useampia maikkoja samaan aikaan ja tolleen. Mutta mä sitten työllistyin aika nopeasti, niin sitten mä en ikinä myöskään valmistunut sieltä. Eli se on tämä klassinen tarina. Klassinen tarina, joo. Kauheasti ne yritti saada mua valmistumaan sieltä, mutta ei onnistu. Se rupeaa työt haittaamaan sitten rupeaa sitä. Työt haittaamaan, joo. Joo, tulee niin paljon muuta. No mitkä se oli sitten niin kuin siinä opiskeluohessa, kun rupesi tulemaan niitä töitä, niin mitkä se oli niin kuin ensimmäisiä sitten niin sanottuja oikeita töitä? No ensimmäinen semmoinen vakituinen pesti oli Nummelan Esan bändissä, johon mä menin just niinku Risto Niinikosken jälkeen. Se oli ollut siinä ja sitten mä menin siihen. Ja mä olin siinä ehkä vuoden verran vakituisesti. Ja sitten se oli 2002 ja sitten siitä sit me työllistyttiin. Me alettiin tekemään tämmöisen laiva cover bändillä, house bändillä. Tehtiin paljon keikkoja. Me tehtiin 2002 vuodesta lähtien niin kuin 3 vuotta 100 päivää per vuosi aina laivassa ja siinä tuli rutiini. Siinä tuli rutiini, että se oli se 5 settiä aina kuitenkin per ilta, niin siinä tuli niin kuin siinä oppi soittamaan. Kyllä. Ja sitten PMP tuli sitten niin kuin heti 2003 kesällä. Alkoi käynnistyi siitä ja sitten se jatkui siitä 10 vuotta. Et ne oli ne ensimmäiset mitkä oli Aivan. No palataan vielä siihen opiskeluaikaan sen verran, että aina kiinnostaa tietää, että minkälaista oppimateriaalia sä siellä opiskelit, eli mitä kirjoja esimerkiksi oli käytössä, muistatko? Onko ollut nämä samat Syncopationit ynnä muut? Syncopationit varmasti eniten.
sitä kautta kaikkea ja sitten ihan niin kuin opettajien omia tuommoisia orkestrointilappusia ja biisilappusia ja tuommoista. Kyllä oli siellä varmaan jotain muitakin. Mä en oikein tiedä, mistä ne oli aina kopsuja mistäkin kirjasta, mutta synkopeissa oli semmoinen, mikä nyt ehkä itselläni on, niin kuin, oli sen muistan hankkineeni jo silloin ja varmaan aiemminkin, että sitä kaikki ne niin kuin sovelluksineen. Aivan. Ja se on semmoinen kirja kyllä, mitä voisi ottaa todella monella tavalla. Jep, joo. Ja sitten kyllä niitä marssihommiakin katsottua, mutta sitten mä en niin kuin siinä vaiheessa jotenkin mä en ikinä napsahtanut niihin sitten, niin kuin, että mä olisin sitä jaksanut ihan hirveästi katella. Siitä olisi ollut varmaan aika paljon hyötyä, mutta se ei silloin vielä jotenkin tuntunut niin kuin omalta. Niin Aivan. Sitten mä menin niin kuin muuta kautta. Just. Tietenkin sitten tämä PMMP, jonka varmaan meidän katsojista kaikki tuntee ja varmaan niin kuin ehkä tosi suuren suosion saavutti omalla niin kuin urallansa, mitä se sitten kesti sen 10 vuotta. Niin kerropa vähän siitä ajasta, minkälaista se oli sitten. No se lähti nopsaa. Me oltiin siinä niin kuin... Mikä oli muuten ensimmäinen semmoinen... Niin kuin merkki tavallaan, mistä huomasit, että nyt on jotain tapahtunut? No ensimmäinen merkki oli itse asiassa, se meni sillä, että Paula ja Mira oli siinä R-kioskin mainoksessa, missä oli, mainostettiin jotain, silloin sai mainostaa alkoholia, niin siinä mainostettiin alkoholia. Ja sitten siitä toi Rusketusraidat lähti niinku siitä, ja sitten se menikin niinku tosi nopeasti sit radioihin ja lähti soimaan tosi paljon. Ja sitten ennen kuin me oltiin tehty yhtään keikkaa vielä PMMP:llä, niin se biisi soi tosi paljon. Ja sitten mä olin Nummella Esan kanssa Naantalin kaivohuoneella soittamassa. Ja sitten, olisiko ollut vielä niin, että Paula ja Mira oli katsomassa sitä keikkaa. Ja sitten siinä portailla Nummella Esan keikan jälkeen, kun tultiin pois sieltä, raudattiin kamoja, niin sitten semmoinen valtava lauma ihmisiä luukutti sitä autoradiosta sitä biisiä. Ja sitten kukaan ei tunnistanut niin kuin Paula ja Mira, niin. Ei tietenkään meitä, koska ei ollut vielä ollut mitään keikkahommia ja muuta. Mutta se oli semmoinen hetki, kun taisi, okei, että nyt taitaa tapahtua jotain ja sitten tapahtuikin niinku suht nopeasti asioita, että sitten se seuraava levy sitten niinku breikkasi sillä isosti. Ja. Kuinka monta levyä te sen 10 vuoden aikana teitte? En edes muista. Nopsaan laskettuna niitä oli, kuulkaas, Enot. Kovemmat kädet, Leskiäidin tyttävät, Veden varaan, Rakkaudesta. Niitä oli niinku 5 tavallaan tuollaista niinku, niitä Jori Sjörussin tuottamia levyjä, missä me ei itse asiassa oltu bändin kanssa hirveästi juuri ollenkaan mukana, että ihan satunnaisia biisejä, jossa laulettiin tai soitettiin jotain, mutta et niinku, et Jori tuotti ne kaikki itse. Sitten me tehtiin sit niinku ihan uran loppuvaiheessa tehtiin yksi semmoinen taidelevy, missä sitten oltiin, niinku mikä toi Kosmisen Samuli, loistava rumpali ja tuottaja niin ja muusikko niin tuotti sen, niin sitten siinä oltiin mukana. Mutta ja sitten oli vielä lasten levy ja tuollaista, että olisiko niitä ollut sitten 7, mitä sitten niinku tuommoista studioalbumia julkaistiin. Aivan. Se on mittava määrä. Kyllä sitä näin voi sanoa. Joo. Se oli semmoinen, niinku, että sä tulit siinä sitten... Niin kuin ehkä tunnetuiksi myöskin sen kautta sitten selkeästi, että joo. Ja sulla on ehkä semmoinen, kun sun tapa on kuitenkin eläytyä aika voimakkaasti silloin, kun sä soitat, että varmaan moni ihminen niin kuin on ehkä siitäkin muistaa sut sitten helposti, että vau, mikä rumpali, että poikkeuksellinen niin kuin se kuitenkin se eläytymiskyky. Mm. Ehkäpä, joo, kyllä se näin taitaa olla vähän, että mä en pysty niitä ilmeitä kauheasti välttelemään. Mä muistan, kun PMMP yksi semmoinen pitkäaikainen fani tuli sitten viimein joskus oli keksinyt, että hänellä on sukulainen, joka pystyy tekemään tämmöistä kasvoterapiaa, mikä voisi auttaa mun näihin liikkeisiin. Niin. All right. Et tarttunut tarjoukseen. En mä tarttunut siihen. Okei. Okay. Mutta joskus tuli käytyä kyllä tämmöisellä voice massage -terapeutilla vähän hieromassa näitä lihaksia. Joo. Mä vääntelen naamaa aina vuorolla, kun mä soitan. Kyllä. Mutta hei, se kuuluu sun tyyliin ja tapaan. Näin se on.
Ei siinä mitään, se on mahtava juttu sekin. No mennään sitten asiassa vähän eteenpäin sillä tavalla. Tietenkin bändihommista puhutaan nyt vielä sen verran, että mitä sen PMMP jälkeen on sitten ollut sulla niin kuin pääbändinä? Oliko se tämä, no sanoppa itse. No siis joo, siis My First Band, jonka kanssa me tehtiin tai ollaan tehty niin kuin pitkää omaa musiikkia ja levyjä, niin sitä me niin kuin sit siitä ikään kuin suora hyppäys, se aktivoitui aika nopeasti itse asiassa PMMP:n jälkeen sillä, että meillä oli jo kansainvälisiä kuvioita siinä ja sitten me lähdettiin kiertämään Eurooppaa ja kierrettiin se seuraava vuosi itse asiassa aika paljon. Me tehtiin varmaan 5-60 keikkaa tuolla Keski-Euroopassa ja sitten oli kaiken näköisiä ihan lupaavia kuvioita siinä ja tollain noin. Mutta sit se niinku vähän ehkä hyydähti sitten jossain kohtaa, että siinä alkoi myös olla niin paljon niitä kaikkia kuvioita, että sitten siinä alkoi ehkä vähän tuntua siltä, että se ne motiivit siinä ei sitten enää ehkä palvellut ainakaan itseäni, että tuntui, että halusi itse sitten kuitenkin olla vaikuttamassa siihen musiikkiin ja niihin levyihin enemmän, ja sitten alkoi tulla niin paljon niitä yhteistyökuvioita ja muita, että sit se alkoi olla niinku vaikeampaa, että se meni niinku business. Joo. Hommaksi sitten. Mutta sitä niin kuin aktiivisesti sit siinä, että sehän alkoi jo niin kuin hyvin varhaisessa vaiheessa niin kuin PMMP rinnalla ja sitten sitä kesti sinne. Sitten tavallaan me closeattiin 2017 niin kuin tuonne UMK sinne finaaliin. Et siellä me oltiin My First Bandin kanssa, mutta sitä ennen se oli jo vähän ehkä rauhoittunut ja ei kierretty enää ulkomailla eikä mitään sellaista. Mutta pari vuotta sitten tuli kierrettyä niin kuin siinä. Ja sitten mä menin 2016. Mä olin niinku vuoden verran vilkkumaan Maijan bändissä vakkarina ja sitten 2016 syksyllä mä niinku aloitin vakituisesti sit niinku Lauri Tähkän bändissä. Ja sitten sen jälkeen sitten mä oon tehnyt niinku Lauri Tähkää ja Knipiä sillain vähän niinku rintarinnan, että niitä kahta plus sitten tietysti kaikkea muuta, mutta mitä sinne väliin mahtuu, mutta ne on niinku semmoiset päätyöllistäjät tällä hetkellä. Okei. Joo, palataan sitten tuossa toisessa osiossa vähän tähän itse studiohommaan ja kaikkeen tällaiseen mielenkiintoiseen juttuun sitten, mutta ja niihin liittyy sitten nämä studiosessiot sun muuta, mitä sitten oot päässyt tekemään, mutta mennään tässä sun niin kuin profiilissa nyt vielä eteenpäin ja kiinnostaa tietää, että minkälaisia rumpali-esikuvia sulla on. Paha, en ole niitä yhtään miettinyt. No siis yksi ihan selkeä esikuva, kaikista selkein ja tärkein esikuva on Sami Kuoppamäki. Että se on niinku, joo, se on ollut mulle se ihan selkeästi tärkein niinku vaikuttaja. Joo. Sitä tuli dikkailtua tosi paljon sekä sitä Kingston Wall-puolta, että sitä pop-poppipuolta. Musta se on aina ollut, niin kuin Sami oli, se oli aina niin kuin jotenkin tosi musikaalista ja taitavaa ja ihmeellistä se soitto. Ja. Kyllä. Se on semmoinen isoin. Se on monipuolinen soittaja, kyllä se kaveri. Joo. Onko jotain muita? No siis on ihan hirveän paljon. Mä en ole mitenkään niin kuin fanaattinen ollut ikinä kenenkään suhteen, mutta on niitä vaikka ketä hitsiläinen. Nyt ei kyllä niin kuin hirveästi tule mieleen, että voisi niin kuin luetella. No, luetellaan sitten myöhemmin tässä, kun keretään. Ja tietenkin sitten siitä johdannainen kysymys sitten tästä Samin Kuoppamäen fanittamisesta tavallaan. Niin onko jotakin tarttunut semmoista, niin kuin mikä olisi Samille tyypillistä, niin sulle soitosta? No. Mä väitän, että aika paljonkin. Joo. Tai siis, että kyllä se on niin jotenkin, se on tavallaan se Samin ihailu ja se semmoinen niin kuin dikkailu on lähtenyt niin varhaisessa vaiheessa, että kyllä mä niin kuin luulen, että joku semmoinen tietty niin kuin soundikuva, mikä ehkä niin kuin vaikka kompin soittamisessa on, niin mun mielestä Samilla on aina ollut semmoinen aika ilmava ja kepeä tyyli soittaa komppia, kuitenkin samaan aikaan tosi jotenkin jämäkkä ja svengaava ja hyvän taiminen. Niin se on ehkä, ne on ehkä sellaisia
arvoja, mitä itse on niin kuin sitten pyrkinyt tuomaan omaan soittoon ja varmaan sitten parhaimmillaan pystyykin siihen jossain määrin, mutta tota, mut joo, että kyllä mä uskoisin näin, että sieltä on. Okei. Jotakin on tarttunut. Joo. Kyllä, niin kyllä. Ne tulee aika sillain kuitenkin sit niinku vaivikkaa sieltä, kun dikkaa. Niin, ja eihän sitä välttämättä niinku tajuakaan vasta kuin jossain myöhemmässä vaiheessa, mutta niin. mistä se niinku tavallaan on peruja tullut. No tota, mennään vielä sen verran taaksepäin tätä. Tämä nyt vähän poukkoilee tämä juttu tässä, mutta tota, niin, silloin kun sä paljon harjoittelit, niin tota, oliko jotakin tiettyjä harjoitteita, mitä suorittelit paljon? Että tuli mieleen tästä Kuoppamäestä mieleen, että tuota, niin, onko esimerkiksi jotain semmoisia harjoitteita, mitä olisit sieltä blokkaillut, sieltä Samin soitosta tai tämmöisestä? No on jotain sellaisia, ei ehkä treenejä, mutta jotain semmoisia signature-fillejä on muutamat, jotka on edelleenkin. En tiedä, tunnistaisiko Kuoppis niitä itse, jos mä kyllä varmaan ehkä. Mutta ehkä sä oot pannut oman käden jälkeen siihen, joo, niin se on vähän erilainen, kyllä, se ei ole sama. Ehkä, joo, mutta semmoisia, niinku, mitkä on vaan korvan kautta tarttunut, niin sellaisia juttuja on tullut harjoiteltua, mutta tota. Ei ehkä, en mä ole ikinä yrittänyt ehkä sillä kopsata tai treenata mitenkään mitään niin kuin kenenkään juttu. Et ehkä se on ollut enemmän semmoista, että yrittänyt, että on fiilannut vaan jotain niin kuin semmoista niin kuin tunnetta tai soundia tai jotain ja sitten vaan yrittänyt jotenkin imeä sitä. Aivan. Mutta silloin kun sä tosiaan treenailit, treenasitko sä paljon silloin kun sä treenailit? Mä treenasin silloin oikeastaan inttiaikoina. Mä olin tuolla panssarisoittokunnassa. Käymättä kokonaan läpi. Jotta mä unohdin mainita sen. Eikä, se mä unohdin kysyä sen. Joo, no, mutta voidaan palata siihen. Sano vaan sen, mitä olet sanonut. Joo, niin siis mä olin tuolla panssarisoittokunnassa, jossa ei kerta kaikkiaan ollut mitään tekemistä, niin sitten mä treenasin siellä, niin kuin vuoden tai sen 9 kuukautta aika paljon. Ja sitten sitä kautta itse asiassa pääsin sitten popiat silleen, että mä treenasin just sen verran, että mä sitten viimein onnistuin sinne pääsemään. Ja sitten kyllä mä niinku treenailin siitä muutaman vuoden eteenpäin, mutta mä oon soittanut aina aika paljon bändeissä. Että se mun treenaaminen on ollut itse asiassa tosi paljon bänditreenaamista. Ja mä väitän, että mä oon niinku tavallaan ehkä päässyt uralla eteenpäin vähän niinku vaivihkaa sen takia, että mä koen, että mä oon ollut ihan hyvä bändisoittaja, vaikka mä en ole ihan hirveästi soittanut rumpuja niin kuin treenimielessä. Ja sitten se tavallaan myöskin sitten, kun alkoi olla niin kuin tosi paljon keikkoja, oli laivakeikkoja ja oli sitten PMMPtä, jossa joutui soittaa niin kuin aika, niin kuin käyttää fysiikkaa paljon, niin sitten se tavallaan piti yllä sitä soittoa, että sitten mä en enää niin kuin, en treenannut sillä ihan hirveän paljon. Mutta sitten jossain vaiheessa huomasin, että tämä ei enää riitä ja sitten niin kuin PMMPn jälkeen mä oon alkanut treenaa tosi paljon rumpujen soittajia. Oikeastaan vasta niin kuin vanhalla iällä on sit niin kuin viimeisen 6-7 vuotta treenannut niin kuin tosi paljon. Tänäkin päivänä? No nyt on ensimmäinen kerta, kun mä oon pitänyt vähän taukoa. Okay. Nyt on pari kuukautta sillä, että mä en ole treenannut muutamaan. Tää lopetti kuvaamisen.